Moi. Juhannuksen vuoksi tehdään nyt jo keskiviikkona. Tämä oli historiallinen päivä siinä mielessä, että tänään pitkään valmisteltu sote hyväksyttiin äsken eduskunnan täysistunnossa. Kokoomus ei sitä tällaisena hyväksynyt ja itsekin puhuin asiasta monta kertaa. Sanoin myös sen, että viime vaalikauden äärimmäisen ylikireät perustuslakivaliokunnan sote-lausunnot, jotka kaatoivat viime vaalikauden soten, olivat siinä mielessä umpipoliittisia, vaikkei sitä tässä valossa nähdä, että valiokunnan kuulemat valtiosääntöasiantuntijat, valtaosa heistä, omista arvoistaan, omasta maailmankatsomuksestaan käsin, halusivat kaataa soten viime kaudella, koska se olisi tarkoittanut sitä, että ihmisten omien valintojen kautta toki, että yksityisen puolen rooli perusterveydenhuollossa olisi vahvistunut. Osoitin, että viime kaudella esimerkiksi aikataulun kireys, joka oli kiistatonta, oli vastoin perustuslakia, mutta tällä vaalikaudella aikataulun kireys, joka on kiistatonta, ei ollutkaan enää vastoin perustuslakia. Viime vaalikauden sotessa oli varmasti ongelmia, mutta se olisi parantanut ihmisten hoitoon pääsyä, jonoista hoitoon pääsyä. Tämänkertainen sote, joka nyt hyväksyttiin, on ennen kaikkea hallinnon uudistus. Tulee uudet aluevaalit, poliitikkotoimielimet, niille ehkä erityisavustajat, ei kai sentään valtiosihteerit, ja mitään takeita siitä, että ainakaan erittäin moneen vuoteen hoitoon pääsy ei parane. Mitään takeita siitä ei ole. Ihan tähän loppuvaiheeseen kuuluu myös kauneusvirheitä. Antti Häkkänen on esittänyt aiheellisen huolen siitä, että otettiinko perustuslakivaliokunnan edes säätämisjärjestys, kannanotot asianmukaisesti huomioon. Ja sen tiedän, että perustuslakivaliokunnan lausunto tästä aikataulun ylikireydestä, niin sillä sosiaali- ja terveysvaliokunta pyyhki pöytää, joka on eduskunnan sääntöjen vastaista, mutta sehän ei tällä kaudella sitten kumma kyllä ollutkaan säätämisjärjestys. Peruste. No oikeastaan mun mielestä sen ei olisi pitänyt olla sitä viime kaudella. Tämän kauden huomautus oli tässä mielessä oikeampi. Viime VTV:ssä sanoin aluksi, että tuossa Mannerheimintiellä oli nuorisojuhlimassa kokoomuksen kunnallisvaalivoittoa. Oli aika pettymys, kun huomasin, että ei ne ollutkaan juhlimassa kokoomuksen kunnallisvaalivoittoa, vaan ne oli osoittamassa mieltään ilmastoasioissa. Vakavasti ottaen. Olen kyllä ihmetellyt niitä oikeusoppineita, jotka, ja nyt liioittelen, sanoo, että oikeus telttailla keskellä Mannerheimintietä on niin kova oikeus, perusoikeus, että se menee suunnilleen kaikkien muiden oikeuksien edelle. En ihan tällaista ajattelua kyllä ymmärrä enkä hyväksy. Sinänsä kyllä ymmärrän hyvin sitä, että poliisi toimi hyvin maltillisesti, koska sitähän nämä mielenosoittajat toivoivat, että konflikti poliisin kanssa olisi ollut mahdollisimman räikeä. Lopuksi pitää sanoa, että voi, poliisiautoissa ei ollut ilmastointia ja siellä putkassa ei ollut niin mukavaa olla ja sitten vielä kuulemma paljasta pintaa näkyi, kun niitä kannettiin poliisiautoon. No totta kai, jos sä et suostu yhtään tekemään yhteistyötä ja sut pitää kesämekossa kantaa poliisiautoon, niin voi vilahtaa paljasta pintaa. Mutta voi, ehkä ei väkisin pitäisi sinne putkaan pyrkiä, ei siellä pidäkään olla niin kovin paljon mukavaa. Tämä tällä kertaa. Hyvää juhannusta. Moi!